Lähkepää! Minun on pakko tunnustaa. Minä olen aiheuttanut kaiken tämän. Kaikki alkoi, kun varastin Sofian amuletin. Ai, sinäkö sen varastit? Minä sen otin. Luulin, että antamalle sen takaisin kirous murtuisi. No, minä tunsin kerran varkaan ja hänenkin piti sovittaa monta pahaa tekoaan. Pitikö? Miehen tapasin ja tiennyt en, et varkaan kohtasin, ken liekään tuo, vaan täytti sydämen tää lemmen vuo. Mut ensin halusin, et muuttuis hän, kun olin pulassa, melkoisen pahassa. Hän antoi kaikkensa, vaaransi itsensä, pois ei karkaillut, ei arkaillutkaan. Ja karaistakseen itsensä ylpeyteen, rohkeutensa nään, kun luopui itsekyydestään. Paremmuudellas sä ylpeilit, ja maailmasi näin sä vaaransit. Nyt sovittaa sen saat, kun auttaa voit. Siis itses unohda, on aamun koi. On perhees pulassa, melkoisen pahassa. Nyt kaiken antaen, vastuusi kantaen. Et pakoon mennä saa, näin rohkeutes jaat. On vakava tää, pois pelkuruutes jää. Mä rohkeutesi näen, ja luottamaan mä suhun jään. Rakkaasi pelastat, kun itses unohdat. Ja kirous katoaa, mut vain jos uskaltaa.